Oikein hyvää iltapäivää, aamua, yötä, mitä ikinä kello saattaa ollakaan teille YouTuben katsojille. No, nyt on mennyt päivä siitä, noin suunnilleen vuorokausi, kun minä sain lopultakin käsiini OnePlus 6T, uusimman OnePlus-mallin, joka nyt on tässä näin. 128 gigaa tallennustilaa, no ei ehkä ihan kaikkia käyttäjälle itselleen, siellä on myös Oxygen käyttöjärjestelmä Androidiin pohjautuen, tai pohjautuva käyttöjärjestelmä tietenkin. 8 gigaa keskusmuistia, jostain syystä mikään ei riitä. Joo, no 16 megaa löytyy takakamerasta ja 16 megaa tai megapikseliä luonnollisesti löytyy myös etukamerasta. Näytön päällä on pieni asia, josta monet on montaa mieltä tai no kahta mieltä, joko siitä pidetään tai siitä ei pidetä. Mä olen huomannut nyt, kun mä olen tätä vuorokauden käyttänyt, tämä on se ensimmäinen puhelin, jos mulla on tommonen mistä tota nyt voi sanoa, notsi. No mut, siis tuollainen lovi ilmeisesti suomennettuna, niin tuota noin, niin joo, ei se ole minua häirinnyt millään lailla. Tässä on niin sanotusti 2K-näyttö, silloin kun me ajatellaan sitä näin, mutta tuota noin, niin siinä on sitten taas Full HD-näyttö, sitten tässä on 2000 jotain, mä laitan sen tähän tohon johonkin, kertaa 1080. Eli tää on, ajatellaan vaikka tässä mun OnePlus 3, joka mulla on tässä näin, niin koko ero korkeudellaan tai millä tahansa, niin ei juurikaan eroa. Näkyyköhän se teille siinä, että tää on musta, niin se on vähän semmonen. Mutta me ollaan suunnilleen samankokoisessa bodykoossa vielä, ihan joka suunnasta. Mulla on nyt kummassakin kotelot käytössä, mutta muuten tämän koteloon tullaan kohta uudemman kerran. Mutta tää on siksi, just koska tää on vielä saman levyinen periaatteessa, niin tätä on yhtä helppoja nopea käyttää yhdellä kädellä kuin aikaisempaa mallia, mikä mulla siis olihan tässä välissä ollut jo vitoset ja sitten on kuutonen ja niin päin pois. Mutta nyt meillä on 6T tässä. Ja sanotaan näin, kun mä oon nyt tätä käyttänyt sen vuorokauden, mä olen erittäin tyytyväinen siihen, mitä mulla tässä on. Että mä en voi millään lähteä tätä haukkumaan tai epäilemään tästä oikeastaan mitään muuta paitsi yhtä asiaa. Aina on se yksi asia. Kamera. Tässä on todellakin kamera, huippukamera. Ja tässä on tila nimeltä Yö. Se on tarkoitettu pimeään kuvaamiseen tai pimeässä kuvaamiseen. Ja tää on ihan jepa joo. Mutta se kun se sanotaan, että tämä kamera itsessään on todella hyvä pimeässä, niin mä vähän epäilen sitä, koska kun sä otat kuvan, tässä näin, otat kuvan, niin se alkaa sen jälkeen optimoimaan, se sanoo jopa suomenkielisessä käyttöjärjestelmässä, kaappaus valmis, optimoidaan. Eli se ohjelmallisesti hakee siitä kuvasta tai siitä alueesta, jota sä kuvaat, niin värejä ja sitten se yrittää niinku korostaa niitä. Et se ei sinänsä tuosta kamerasta ilmeisesti tule, vaikka sitä on niin markkinoitu, vaan se tulee siitä sovelluksesta, siitä ohjelmasta, algoritmista, joka mittaa niinku sen alueen ja yrittää löytää sieltä kaikista kirkkaimmat kohdat ja sitten se levittää sen kirkkaamman kohdan ikään kuin luonnollisesti ympäri sitä
muuta kuvaa. Esimerkiksi jos me kuvataan pimeällä ruohikkoa, se löytää sieltä kirkkaimman tai värikkäimmän läiskän siitä pimeydestä, niin se käyttää sitä hyväkseen ja laajentaa sen sille koko maastoalueelle, siihen ruohikolle. Ja sitten siitä tulee hyvin pitkälle semmoinen ylikärjistetty vihreä ynnä muuta. Tämä ei ehkä ole ihan niin kuin, hieno juttu, mutta niin kamera muuten on tosi hyvä, kenno on nopea. 4K-kuvaa pystyy ottaa 60 freimiä sekunnissa, mikä on mulle tosi iso juttu, mutta sitten me törmätään tämän omaa kamerasovelluksen rajoitteisiin, eli siihen on asetettu semmoinen rajoitin, että mä voin ottaa vain 5 minuutin kuvan 4K-kuvaa, missä on 60 freimiä sekunnissa. Ja aikaisemmin oli rajoitus tuossa OnePlus 3, kun sillä pystyi ottaa 30 freimiä, niin se pystyi ottaa 10 minuutin videopätkän. Mutta tässä pystyy 5 minuuttia kuvaamaan sitä 60 freimiä, ja se on mun mielestä kyllä semmoinen rajoite. Okei, no mä yritin kuvata suunnilleen noin 5 minuutin testipätkän, niin, se vie noin 4 gigatavua. Se tiedosto, jos mä nyt muistan oikein, voi olla, että mä oon väärässä siinäkin. Mutta joo. Sitten mä asensin siihen open kameran. Mä ajattelin, että no open kameralla pystyy korjata tämän tilanteen, että joku se alkaa tekemään uutta tiedostoa automaattisesti tai näin poispäin. Mutta ei. Tässä on sama ongelma kuin OnePlus 3 on ollut. Että se kamera, sen kameran ajuri periaatteessa ei anna kaikkea mahdollista tietoa sille open kameralle, että se voisi näyttää esimerkiksi tehdä sen 60 freimiä 4K:ssa. Mä pystyn tekemään nyt Full HD:tä 60 freimiä sekunnissa open kameralla, kun aikaisemmin se onnistui vaan 30 freimillä. Eli päästy vähän eteenpäin, mutta 4K:ta ja varsinkaan 4K:ta 60 freimillä ei pysty tekemään vielä muulla sovelluksella kuin tällä omalla kamerasovelluksella, mikä puhelimessa tulee mukana. Ja se on iso, iso, iso miinus, ja mä oon vähän pettynyt siihen, että sitä kamera-ajuria, apia ei ole pystytty avaamaan yhtään enempää. Ja se on iso issu, ja se on selvillä. OnePlus-tiimi tietää tästä näin, niin Open Camera-sovellus on todella suosittu ja tunnettu sovellus, ja siellä on kehittäjät käyneet keskustelua OnePlus-tiimin kanssa, mutta se nyt ei ole ikävä kyllä johtanut vielä siihen lopputulokseen, mitä me halutaan nähdä. No, se siitä. Etukamera, se pystyy ottaa Full HD:ta, mutta se taitaa pysähtyä kuitenkin siihen 30 freimiin edelleen. Mutta se on tosi, tosi nopea kenno, 16 megapikseliä, eli periaatteessa voisi puhua niin kuin pikselimäärissä, että me ollaan samanlainen kuin se on samanlainen kuin takakamera. Mutta takakamerassa on sitten kaiken maailman tärinän poistoa ja tämän tämmöistä, mutta etukamerasta ne on kaikki sellaiset ominaisuudet jäänyt pois. Etukamerassa on pikseleitä sen takia paljon, että se pystyisi tunnistamaan kasvot. Eli nyt on hieno se, minkä takia tässä on tämä lovi, niin se johtuu siitä justiin, että siinä on tekniikkaa tunnettu sisään, joka ilmeisesti pystyy parantamaan sitä kasvojen tunnistusta ja avaamaan tämän laitteen kasvojen avulla. Mun mielestä se on yksi ihan täysin hölypöly keksintö. Näyttöä ei tarvitse avata kasvolla. Tässä on todella nopea ruudun sisällä tai näytön sisällä oleva sormenjälkilukija, joka avaa edelleen tosi nopeasti ton laitteen. Ei tarvitse pinnejä syöttää sinne tai muita koodeja. Mutta semmoinen mun täytyy kyllä sanoa tästä näin, että se voi olla, että se on tietenkin softapuki, mutta kun mä olin rekisteröinyt siihen mun vasemman peukalon tähän laitteelle, niin se väitti sen jälkeen, että minun etusormeni on myös rekisteröity sinne jo. Eli se luki minun etusormesta mun peukalon sormenjäljen ja väitti sitä samaksi sormeksi. Eli mä en ole pystynyt nyt rekisteröimään tätä näin, mutta sisään sinne pääsee kuitenkin. Joku tässä on. Yhtä lailla mulla oli tuossa OnePlus 3 niin, että sen sai kaveri auki omalla sormellaan, että ei se ehkä niin. Mutta
pitää ajatella, että tämä ei ole, tänne ei pitäisi olla tietoturvaominaisuus. Tämä on siis käyttöä helpottava ominaisuus ja se pitäisi niin kuin tosiaankin ymmärtää, että tällä ei ole tarkoitus suojata nyt oikeastaan mitään. Tällä on tarkoitus päästä laitteelle nopeasti tekemään kirjautumisia ja muita. Esimerkiksi jos sulla on joku toisen asteen kirjautumissovellus tässä näin, niin sä voit sitä käyttää tosi nopeasti, koska tässä on edessä tämä, että se ei ole takana se sormenjälkilukija, mikä saattaa olla tietoturvallisesti parempi ratkaisu. Mutta nyt pitää muistaa tosiaan se, että tällä tarkoitus ei ole olla tietoturvallinen tältä osalta. Siihen voidaan myös asettaa niin, että kysyy sitä PIN-koodia, jos sulla on puhelimessa jostain syystä jotain salattavaa. Kuka pitää puhelimessa salattavaa? Miksi? No joo, mutta siis laite, aivan mahtava. Kuten te tiedätte, suurin osa, niin mä katson YouTubea esimerkiksi Firefox-selaimella. Ja sen käynnistyminen on todella, todella nopea verrattuna, mitä mulla on ollut tuossa OnePlus 3. Sekin on nopea, mutta tää on vielä nopeampi. No nyt se ei latautunut hirveän nopeasti kyllä, joo, tästä on itse asiassa akku loppumassa ja siinä on 46%. Se on varmaan hidastanut jo itseään vähän se suojellakseen sitä kestävyyttä tai pituus. Akun. No joo. Mutta tosiaan, tää on nopea. Tää on tosi nopea. Sitten ajatellaan joku toinen suosittu sovellus, Instagram. Paljon grafiikkaa, mennään katsomaan kuinka vikkelästi se liikkuu, ja kyllähän se liikkuu. Niin kuin täällä on aivan, ei mulla aikaisemmin ollut näin nopeeta. En mä tiedä, tarviiko olla näin nopeeta, mutta niin kuin on sanottu tuossa, kun tämä julkaistiin, niin OnePlusalla kerrottiin, että niillä on tiimi erikoistunut tämän Oxygenin käyttöliittymän nopeuttamiseen. Eli siellä on niin kuin erillinen porukka tekemässä just sitä, että tämä on todella vikkelä tämä käyttöliittymä ja sovellukset sen sisällä myös mahdollisimman moni. Se on ainakin onnistunut. Ne on onnistunut siinä tosi hyvin. Ikävä kyllä, että se optimointityö ei ole näkynyt näihin aikaisempiin vehkeisiin. Tosi tähänkin on tulossa OnePlusalta Android 9. Mutta se on vielä 8.1, eikö se on 8.0 taitaa olla. Mulla on beta siinä, että mä en ole ihan varma, että tuliko ihan 8.1. Saatto tulla. Ihan sama. Mutta joo, 9 on tullut sinnekin, että on mielenkiintoista nähdä, kun 9 tuohon todellakin lopulta julkaistaan, niin minkälaiset erot siinä on sitten sen tämän ja vanhemman laitteen välillä. Mites muutama kertoisin nyt, siis mullahan on vielä asennus tässä kesken, että mulla ei ole kaikkea niitä juttuja, mitä mä haluan, niin ei ole vielä tässä näin. OnePlusan oman käyttöliittymän mä olen korvannut Apex launcherilla. Se on semmoinen maksullinen, siitä on ilmanenkin versio olemassa, mutta se on vähän niin kuin Google launcheri, mutta vähän enemmän on muokattavissa asiat, kuten alaosan tätä valikkoa, niin siihen pystyy laittaa enemmän kuin stokki Androidissa ja siihen pystyy myös tekemään niitä enemmän. Mulla on tässä kolme näitä rivejä, mihin mä saan sit pikakuvakkeita ja niin päin pois. Ne on aina niin kuin näkyvillä sitten. Siis mä en tiedä, mutta siis tämän laitteen vikkelyys ja tämän näytön pituus, jollakin tavalla siis nämä pikseleiden määrät, se on vaan siis... Siis tätä on niin luonnollisen mukava käyttää, sitä on vaikea selittää sanoina, mutta siis se nopeus on niin luontevaa, että... Sä oot yllättynyt siitä, sä oot ajatellut sun aikaisemmasta vehkeestä, että se on ihan samalla, se on aina ollut nopea ja näin poispäin. Mut nyt kun sulla on tämä näin, niin se ero on kuin yöllä ja päivällä. Ja suorastaan menee sanattomaksi siinä kohtaa. Täällä on Android 9, niin täällä on uusia juttuja, mutta se mikä parasta, niin tämän pystyy vielä pitämään hyvinkin samankaltaisena kuin niin sanotut perinteiset
Androidit on olleet, koska Android 9 mahdollistaa monenlaisia erilaisia eleitä ynnä muita, niin, niitäkin tuetaan tässä näin, mutta niitä ei ole pakko ottaa käyttöön. Että sä voit käyttää tämä erilleen perinteisesti, sulla on täällä navigointipainikkeet. Ne on näytöllä, että ne ei ole enää tavallaan niin kuin omia fyysisiä painikkeita. Mutta jos et sä tykkää niistä, niin sä voit ottaa sitten kokonaan tämän Android 9 mahdollistavan uuden valikko- ja liikkumis- tai navigointieleet käyttöön sitten, mikä sitten nopeuttaa ilmeisesti entisestään niin kuin käyttöliittymän käyttöön, mutta mä en ole nähnyt sille vielä tarvetta. Mä meinaan tutustua siihen kyllä jossain vaiheessa, mutta toistaiseksi tämäkin riittää, mitä tämä tarjoaa nyt. Mä odotan innolla sitä, kun OnePlus julkaisee beta-ohjelman tälle, että tänne saa aina uusimman käyttöjärjestelmän, mitä ne porukka saa siellä aikaiseksi. Mitä mä tästä nyt sitten niin kuin enemmän sanoisin, että tässä on niin paljon kerrottavaa, ja näitä videoita tulee nyt enemmänkin, koska mitä enemmän mä tätä käytän, niin sitä enemmän pystyn jotain tästä sanomaan. Mut tosiaan niin kuin siihen niitä päivityksiä, mitä mä odotan, niin tietenkin kamerasovellukseen. Saisi tulla vähän paremmaksi se yökuvaussysteemi. Se on hieno. Mä en sano, että se on huono juttu, mutta niin mä haluaisin, että se parantuisi entisestään. Ensinnäkin se, että niiden värien hakeminen niistä kohteista, se, että se ei olisi niin radikaalia, niin vahvaa, koska nyt ne tulee niin kuin aivan liian yli jokainen väri, varsinkin niin kuin justiin, kun mä selitin siitä ruohikosta. Se kannattaa mennä kaikki itse kokeilemaan, joilla laite on, että miten ne on tykänneet siitä. Taivas värjääntyy aivan luonnottoman näköiseksi ja muuta, koska se hakee vaan, se ei ymmärrä, mitä se kuvaa. Et siinä ei ole sillä sitä älyä, että se ymmärtää, että jaa, tuolla on taivas, maa, mahdollisia elementtejä, autoja ja muita puita. Se ei tajua, mitä se kuvaa, vaan se hakee vaan niistä niitä väripisteitä, ja sitten se niin kuin räjäyttää ne ympäriinsä. Et siinä on hirveästi korjattavaa vielä. Sitten mä haluan siihen tietenkin, että se 4K 60 freimiä, niin se tulisi ainakin siihen 10 minuuttia. Kyllä täällä on muistia on. Ja monilla se menee niin, että sitten kun se kuvattu on se 10 minuutin pätkä, niin se siirtyy pilveen. Ja tässä on toiminto itsessäänkin. Että sä voit tietyn ajan kuluessa poistaa mediatiedostot, sun kuvat, videot, mitä sä oot kuvannut tällä, että se poistaa ne tuolta. Että jos sä käytät vaikka Nextcloudin tapasta pilvijärjestelmää, mihin sä haluat siirtää sun kuvat, mutta siinä ohjelmassa ei ole mahdollista poistaa niitä siirrettyjä kuvia, kuten OneDriveissa ja Google Driveissa on, niiden sovelluksissa on se mahdollisuus, että poista ne, mitä se lähettää sinne, että se poistaa paikalliset kopiot. Mutta niin tässä on nyt itsessään sellainen toiminto rakennettu, että sä voit vanhat kuvat ja videot poistaa automaattisesti. Niin tallennustilaakin kyllä sitten säilyisi ihan näiden omien työkalujen avulla. Että se 5 minuuttia on aivan liian vähän. Että jos mä teen vaikka tämmöisenkin videon, niin eihän mä tätä 5 minuutissa ole tehnyt, mä oon tätä kuvannut jo 20 minuuttia päälle. Et siihen täytyy saada muutos. Ja myöskin mä haluaisin saada ominaisuuksia lisää siihen kameraan muutenkin, kuten sen, että mä pystyisin määrittelemään sen, että mitä se tekee, kun se, no vaikka se 5 minuuttia tulee täyteen. Että okei, no kuvaa automaattisesti uutta pätkää, kuten Open Camerassa voi, tai sitten justiin se, että OnePlus pystyisi avaamaan ne ajurit paremmin, että Open Camera pystyy saamaan ne toiminnallisuudet siitä tästä niin kuin laitteesta irti, mitä on mahdollista saada. Sitten tosiaan jo toi sormenjälkilukija, sit pitää tulla ehdottomasti vähän tarkempi, koska onhan se nyt silleen, että jos mä rekisteröin peukalon sinne, niin se sanoo mun etusormesta, että se on jo rekisteröity. Se on se nyt vähän hassu. Se on hassu juttu ja se pitää korjata ehdottomasti. Mutta
Mä oon monta kertaa sanonut mutta kun tästä on vaikea kuitenkin niinku kertoo nyt ensimmäisen päivän jälkeen. Mä oon tätä aikapaikka totta kai nyt käyttänyt, innoissani ole ollut, mutta niin. Tältä muuten näyttää tuo nykyään tietoa laitteesta tai Androidista. Siihen on tullut tämmöiset hienot laatikot, missä on sitten tietoa ja mitä painamalla sit voi saada lisätietoa vielä. Ja nimen muuttaminen laitteeseen on nyt paljon helpompaa kuin aikaisemmin. Sehän oli siellä jossakin ihmepaikassa, mistä se nimi vaihdettiin. Eli siis niin kuin laite nimi, mikä näkyy sitten kotiverkossa, niin sen voi nyt vaihtaa helposti. Oxygen-versio on tässä 9.05, eli 9.05, ja Android on tasan 9. Et, joo. Päivityksiä siis on luvassa, se on aivan varma, mutta kyllä tässä vielä jonkun aikaa menee, että se beta-ohjelma avataan. Kutoseen saa jo beta-ohjelman, on saanut jo pidemmän aikaa, mutta tähän ei ole vielä sitä avattu. Ja se menee aina silleen, että se on aina joku kuukausi pari, niin sitten se 6T, tai siis se T-mallikin, tai sekin hyväksytään sitten siihen beta-ohjelmaan. Tosiaan Snapdragon 845, 6 ydinprosessori, mun mielestä se oli 6, octa-core. Mut joo, ytimiä on ihan tarpeeksi. Kyllä niitä on itse asiassa, siinä on siinä on 8 ydin, se on 8 ydin tietenkin se octa. Joo, mutta tosi hienon näköinen siis laite itsessään. Tämä näyttö, AMOLED, katselukulmat, siis aivan täysin nolla. Siis sä näet kaiken, mitä sä näet edestä, niin sä näet myös sivusta. Että tämä ei niin kuin menetä kontrastia missään kohtaa. Aivan täydellinen, siis kirkas, väririkas ja sitten vielä niitä väriprofiileja pystyy muuttamaan. Sinne on tuotu monia asioita lisää, mistä varsinkin valokuvaaja tykkää, että siellä on erilaisia modeja käytettävissä. Ja siis, en mä tiedä, tää on vaan nyt niinku äärimmäisen onnistunut laite. Mutta nyt sitten laitteesta mennäänkin keskustelemaan vähän muusta. Eli mullahan on tässä näin tää kotelo, minkä mä nyt yritän saada irti. Ilman, että se hajoaa, noin. Kotelo. Tämä on OnePlus Flip. Ja tämä on tehty tälle kutoselle. Tämä on ihan hyvä, joo, sinänsä kyllä, joo. Mutta sitten, jos sä haluat käyttää pankkikortteja tai jotain kortteja, sä saat tähän tasan yhden kortin. Tasan yhden kortin saat tähän mahtumaan. Ja se on todella tiukka. Ja minulle, joka on tottunut tuohon vähän aikaisempaan malliin, tämä ei ole itse asiassa OnePlusin tekemä, niin mä olin tottunut siihen, että mä saan siihen ainakin 3 korttia. Että tuossa on 3 kortin paikka. Ja sitten mä yritin, kun mä sain tämän kortin tänne, tämä oli tosi tiukka aikaisemmin, nyt se liukuu aika nätisti jo. Mutta niin mun piti itse löystää tätä taskua ihan älyttömästi. Eli tässä on vain yksi tasku, en tiedä miten se näkyisi. Mutta tosiaan yksi tasku on vaan korteille. Mutta sitten kun sitä löystää, itse sinne laittaa sormea ja mulla on itse asiassa aika melkein palo toi kynnen alus tossa, noin kun mä jouduin tätä sormea täällä pyörittelemään sillä tavalla, että tää vähän lähtisi ja antaisi periksi. Niin nyt sinne mahtuu jo 2 korttia sitten, mutta se ei ole ilmeisesti OnePlusin pointtina ollut. Eli kyllä tämä saa miinusta siitä kyllä, että tähän ei näitä kortteja enempää saa. Että kyllähän tähän näitä taskuja olisi voinut muutama rivi laittaa vielä lisääkin. Mutta mä ajattelen, että yksi riittää, koska puhelimessa on NFC. Niin no,
Se on kyllä ihan totta, mutta sitten kun ajatellaan, että kaiken maailman bonuskortteja ja tällaisia näin, niin niitä ei tähän laitteeseen saa sillä tavalla, että sä pystyisit maksamaan samalla. Niin, siis tämä on ihan yleismaailmallisesti se on niin. Niin, kyllä niitä kortteja tarvitaan ikävä kyllä vielä tänä päivänäkin. Eli, kyllä tämä kannattaa ottaa, tämä nyt on vaan parikymppiä tämmöinen. Mutta sitten heti kun alkaa tarjolla tulee parempia malleja, kuten tämä Geari, niin kannattaa sitten siihen myöhemmin vaihtaa. Tässähän oli hienoa se, että tässä on tämmöinen, tavallaan kun se puhelin on tossa noin, niin se nousee. Niin sitten se kamera tulee esiin, koska tässä ei ole kameralle omaa aukkoa. Niin ihan mielenkiintoinen ratkaisu on ollut Geariin tekijöillä sitten. Ja täällä on tosiaan kolme ja sitten on vielä setelipaikkakin. Mutta onhan tämä sitten tietenkin paljon isompi tämä, kuin tämä. Että en tiedä miten se näkyy, kun siinä on aika tumma nyt tuo iso asetus, mutta onhan niissä eroa selkeästi. Selkeästi jo eroja on, mutta sitten vieläkin. OnePlus 6T:n mukana tuli tämmönen silikooninen takapaneeli, tai siis suojakuori, niin, se ei ole kovin kaunis, mutta se on varmastikin ajaa asiansa mitä parhaimmiten, että kyllä pitäisi nyt sitten, että jos tää tippuu nyt niin kuin tästä näin, niin kyllä on aika hyvä pumperi siinä suojaamassa myös naarmuilta, ja tää on nyt sit kyllä tosi tukeva, että tää pysyy tässä. Mut ei se hirveen esteettinen ole, ei se ole kaunis tämän ympärillä, mutta sen tarkoitus ei sitä ole ollakaan, vaan on antaa sitä tukea siihen tippumiseen, jos se tippuu, niin suojaa sitten, tai tukea kuin suojaamista. Kyllä mulla on nyt joo, mä olen tyytyväinen jälleen kerran. Tekniikka ei ole vielä pettänyt minua lopullisesti. Kiitos OnePlusille ehdottomasti siitä, että sormenjälkilukija on takaisin siinä, missä se kuuluu. Mä henkilökohtaisesti käytän tähän sormenjälkilukijaa varsinkin erilaisiin, kun mä kirjaudun erilaisiin palveluihin. Niin, mulla on sitten joku LastPass tai joku vastaava palvelu, jossa mulla on sitten se salasana siihen. Eli mä en pysty vaan kirjautumaan pelkällä omalla salasanalla, vaan mä tarvin siihen erillisen koodin tai nimenomaan vaan sitten klikkauksen, että minä olen minä. Että se on tällä laitteella se lopullinen kirjautuminen. Niin se onnistuu kaikista parhaiten silloin, kun mulla on tossa laite, niin mä teen vaan näin. Ettei mun tarvitse nostaa sitä puhelinta ja sitten mennä sinne taakse painelemaan. Että se kirjautuminen onnistuu tuossa niinku pöydällä ollessaan. Se on hieno juttu. Mukana tuli myös tämmönen dongle. Kyllä donglet ovat saapuneet Android-maailmaankin. 3,5-millinen audioliitin ja sitten on USB-C. Tää on vähän tämmönen näin, koska mä ainakin on silleen, että mä oon käyttänyt kaiuttimissa puhelinta, kun mä oon esimerkiksi ollut koulua tekemässä duunin tai jotain, niin mä laitan kaiuttimiin kiinni sen suoraan. Niin mä haluan myös silloin yleensä ladata sitä puhelinta, niin se nyt ei ole tämän donglen kanssa mahdollista. Mut markkinoilta löytyy kyllä semmosia USB-C-dongleja, missä on sitten se latausmahdollisuus, että sä voit jatkaa se toisella kaapelilla, latauskaapelilla. Ja sitten samalla kuitenkin saada sen äänen siitä ulos. Niin semmoista kannattaa katsoa, mutta tää on ihan kiva juttu, että OnePlus laitto mukaan sen. Ja sitten tuli mukana vielä tietenkin chargeri, tai fast charger toi, mikä se nyt näillä on, dassi. Ja tuli kaapelikin sitten siihen vielä. Et nyt niitäkin sitten taas on. Nehän on jo yksistään kaapeli 20 ja pelkästään se Dust Chargeri, se laturi, niin on kans 20, että niitä ei enää myydä yhdessä vaan erikseen. Mut joo, jo melkein sen takia kannattaa päivittää, jos sinulla on OnePlus nyt.
niin sä saat sieltä sitten chargerin ja kaapelin mukana ja puhelimen sitten kaupan päällisenä. Mutta joo, suosittelen siis aivan vilpittömästi. Mä en löydä tästä vielä mitään vikoja. En mitään vikoja. Ja hieno juttu on se myös, että niin tämä slideri täällä näin on siirretty, niin kuin se oli tässä OnePlus 3:ssa, niin taisi olla aikaisemmassakin, tai siis tämän jälkeisissä malleissakin, täällä vasemmalla puolella tämä, millä voi laittaa sen äänettömäksi, ei saa häiritä, ja sitten tavalliseksi soittoääneksi tai niin kuin normaaliääniseksi. Niin se on käännetty tänne oikealle puolelle. Hyvä. Se ei haittaa yhtään, että tämmöinen muutos on tehty. Ja sitten äänet löytyy täältä oikealta puolelta. Niin, sanoinko mä vasen oikea? Niin, no niin. Joo, mutta siis hei, oikeesti OnePlus on onnistunut jälleen kerran. Nyt on tullut hintaa vähän lisää, mutta on se silti, kun mä sanoin joskus aikaisemmin, että nyt pois 500 € puhelimet. Edelleen on pois 700 puhelimet, että tää oli 550. Puoli tonnia. Mut kyllähän mä nyt tarvitsen sitä. Täytyy on tullut. mutta joo, ei mitään. Kiitos teille. Jatkakaa ja ehdottomasti ostakaa toi puhelin. Kaikki on silloin tyytyväisempi. Kiitos.